No se tulee varmasti just siitä itsensä haastamisesta, että on paljon niin kuin, elämässä paljon mukavia juttuja, mutta ne on loppujen lopuksi aika semmoisia niin kuin, miten sen sanoisi, aika sillä tavalla huolettomalla tavalla, että helppoja, että se ei tarvitse niin kuin, olla missään painetilanteessa tai semmoisessa, mutta sitten kun pelissä niin kuin, pärjää semmoisessa tilanteessa ja niin kuin, voittaa itsensä ja joukkueena selviää niistä haastavista tilanteista ja pärjää ja voittaa, niin se on ihan eri juttu. Ja sitten se, että siihen on niin paljon niin kuin yhdessä panostettu ja treenattu, että se on tavallaan sitten semmoinen iso palkkio. Ja onhan se, mikä on hyvin erityistä, niin se tunnetilat, että niin kuin miten voimakkaita tunnetiloja laidasta toiseen siinä saa kokea, niin se on aika poikkeuksellista urheilussa.